halusin, että Helsinki ei näyttäisi niin kuin matkailun edistämisviraston niin kuin jotenkin mainokselta, sellaiselta postikortilta, vaan että se näyttäisi enemmän niin kuin tällaiselta vähän anonyymimmältä niin kuin eurooppalaiselta jotenkin isolta kaupungilta. Ja siinä olisi vähän ehkä sellaista jotenkin pikkasen sellaista romanttista rososuutta, niin kuin enemmän jotenkin niin kuin takapihoja ja niin kuin sellaista vähän niin kuin teollista miljöötä. On kyllä ollut tosi kiva huomata, niin kuin kuulla kommentteja niin kuin lopputuloksesta, että siellä on monetkin koko ikänsä niin kuin Helsingissä asuneet ihmiset on tullut kommentoimaan, niin kuin, että ihme, tämä voi näyttää tältä tämä kaupunki, niin se on kyllä parasta palautetta. Niin, tässä oli pieni kuvausjakso täällä pohjoisemmassakin, Sonkajärvellä ja muualla, niin kertoisitko vähän näistä tunnelmista? Se oli kauhean kivaa, koska mä en ole, mulla on muutamakin tuttu täältä päin kotoisin ja joskus on tullut puhetta Eukon kannon MM-kisoista ja oli tosi hauska olla ylipäänsä siis täällä päin Suomea, viettää vähän enemmän aikaa, vaikka mitä viikon verran, kun me täällä oltiin. Ja mä olin todella positiivisesti yllättynyt noista Eukon kannan kisoista. Mun mielestä se on mahtavaa, kun pystyy yhdistämään urheilun tavallaan kilpailuhenkisyyden, mutta samaan aikaan on pilke silmäkulmassa ja se on iloa, niin se on kauhean kiva.